kello 8:05 illalla tuntuu, että se olisi jotain 4 iltapäivällä. Sen lisäksi, että nyt tuntuu siltä, että pitää ottaa hirveästi kuvia. Nyt kun pääsi tänne katolle, niin tuli hämmentävä jotenkin rauhoittunut olo, mutta jotenkin niin eristyksissä. Eristyksissä täällä vaikka kuuluu koirien ulvonta ja hirveä liikenteen ääni, mutta tää jotenkin... Tää on niin kaukana tosta kaikesta, kun se... Koko päivän on kävellyt tuolla tuon ihmismassan keskellä on ollut riksojen kyydissä ja välillä ehkä vähän säikähtänyt, että kohta joku ajaa kulkea. Ja sit se pystytkin yhtäkkiä seuraamaan täältä kauempaa ihme meininkiä. Ja se on aika siistiä. Ja rauhoittavaa myöskin näin pienelle mielelle.